Olen Lasse Parkkila ja soitan kitaraa. Sekä sähköisiä että akustisia kitaroita. Joo, varmaan suurimpana syynä sille, että mä soitan kitaraa, on se, että pikkuveli soitti kitaraa. Mä olin silloin itse varmaan joku ehkä neljännellä luokalla, kun mun pikkuproidi alkoi soittaa akustista kitaraa. Sitten mä sitä ihmettelin vähän siinä. Mä en itse alkanut varsinaisesti harrastamaan ennen kuin sitten pari vuotta myöhemmin sitten saatiin yhteiseksi lahjaksi sähkökitara. Ja sitten se aika nopeasti siitä lähti käyntiin. Ensin pikkuveli opetti muutamat ACDC-riffit. Siinä ei mennyt montaa hetkeä, kun ne sitten taittui multa jo huomattavasti paremmin ja se homma lähti vähän sitten lapasista siitä kohtaa. En mä tiedä, siinä on joku semmoinen luontainen veto just nimenomaan tuohon kitaraan. Et mä oon aika pitkälti kasvanut music televisionin parissa, että meillä ei ollut ikinä kotona esimerkiksi videoita, mutta meillä näkyy aina kaapeli-tv ja musatelevisio sitä kautta. Niin sitä sitten tuli dikkailtua paljon sen aikakauden, eli näitä 90-luvun alun bändejä. Aerosmith, Guns N' Roses, Nirvana, Metallica, kaikki nää, niin ne on aika semmoista niin kuin loistavaa kamaa sitten tuoreille kitaristille lähteä tutkiin. Homma oikeastaan lähti sellaisesta, että yläasteella tutustuin tyyppeihin, kenen kanssa sitten tavallaan mut kutsuttiin bändiin, jo valmiiseen bändiin, mutta siinä samalla kävi niin, että se sitten lakkas olemasta ja perustettiinkin vaan uusi trio ja aloitettiin soittaa. Siinä soitettiin pääasiassa itse asiassa Kingston Wallin covereita. Et se ei ollut mikään helpoin väylä ehkä. Et se on aika teknisesti haastavaa kamaa. No sitä sitten niin hyvin kuin seiskaluokkalainen poika sitä voi soittaa siinä. Mä olin siinä kohtaa soittanut kitaraa ehkä vuoden, kun piti alkaa niitä ensimmäisiä tai pääs sitten bändissä soittaa ekan kerran. Sitten myöhemmin on tullut soitettu hirveästi erilaisissa cover-kokoonpanoissa ihan vaan sitten ammatin puolesta. Ja sitten erilaisia kokoonpanoja matkan varrella on sattunut semmoinen kuin Kerho. No, Kronik oli tämä viimeisin muoto siitä ekasta bändistä. Ja sitten aika aktiivisena on ollut tämmöinen Hurricanes-tribuutti. Sitten semmoinen teatteria ja musiikkia yhdistävä, enemmän lapsille suunnattu tämmöinen taikametsä, jolla jonkin verran konserttisaleja kierrettiin. Ja sitten artistipuolelta on ollut mukana tämmöisen Stina Gears-nimisen laulajan bändissä. Keikkailu ei ole mun päätoimi. Siitä se on karkeasti puolet mun elannosta. Että se on ollut osastoa keskimäärin 70-80 keikkaa vuodessa ehkä. Huippuhetkiä uralla. Onnistumisen tunteet on tullut erilaisissa muodoissa, että totta kai niin kuin hyvin menneet keikat tai studiossa hyvät jutut, hyvät otot. Ehkä joku omasta mielestä onnistunut itse tehty biisi, mikä on päätynyt virallisille julkaisuille. Sitten just tässä Taikametsä-prokiksessa niin pääsin toimimaan sitten äänittäjänä ja miksaajana, niin siitäkin tuli sitten tosi hyvä fiilis, kun se levyn sai vihdoin käteen masteroinnista ja oli päässyt astua taas ihan uudelle tontille sitten siinä kohtaa. Musapuolella tulee tehty tosi monialaisesti hommia, että ne onnistumiset ei välttämättä ole pelkästään niin kuin puhtaasti kitaran soitossa. Kyllä muusikkona olemisessa parasta on se, että siinä ei ole itsellä tullut vastaavia sellaista osa-aluetta, mistä ei niin kuin nautti siitä tekemisestä. Eli monille se juttu on se, että saa tehdä vähintäänkin sivussa sitä omaa musaa. Mulle se ei ole ikinä ollut se, että pitäisi biisejä päästä tekemään. Olen toki tehnyt niitä, mutta nyt en ole vuosikausia ja se ei ole se suurin intohimo tai
mä saan ihan puhtaasti tämmöisestä perus niin sanotusta firmabilekeikasta suuren nautinnon jo siitä, että mä saan soitettua jonkun soolon, tehty ihan mahtava improvisoidun soolon siellä lennosta. Eli, tai sitten jossain studioprokiksessa, että saa soitettua vaan niin kuin todella hyvässä taimissa aivan perus akustisen kitaran harjakomppauksen sinne. Eli toisin sanoen niin kuin hyvin semmoisista perusasioista saan edelleen tässä vaiheessa niin kuin suuret kiksit. No, voin sanoa tuosta omalta kohdalta esimerkki, että tekee sitä soittaa niin kauan kuin se tuntuu hyvältä. Että itse suht nuorena menin musaopistoon ja soitin heti alusta asti myös bändeissä. Ja sitten siinä kävi jossain vaiheessa niin, että se tuttu opettaja lopetti ja tuntui, että ei jotenkin siinä kohtaa elämää jaksanut niin kuin silleen treenata ehkä sitä musaopistoputkea, niin siinä kohtaa pidin sitten semmoisesta kitaratreenaamisesta taukoa ja soitin sitten vaan bändissä ja se tuntui hyvältä ja sitten se into taas palasi ja päädyin opiskelemaan musiikista sitten ammatin ja on tosiaan konservatorion käynyt ja sen jälkeen vielä opettajaopinnot tuolla Metropolialla, mutta no se, että myöskin, että jos musa on kiva, tai musa voi olla kiva harrastus ja se voi olla kiva harrastus ja näin ilman, että siitä tulee ammattia välttämättä. Eli pääpointtina vaan, että sen soittimen kanssa pitää hauskaa, kärsivällisyys siinä. Aina se ei ole yhtä kivaa, ei kannata lannistua ihan pienestä. Jos joku homma ei taitu nyt, niin todennäköisesti se taittuu paljon paremmin vuoden päästä. Eli nämä on niin kuin pitkällä aikavälillä se kehitys tapahtuu, että viikossa ei ihan mahdottoman paljon vielä soittajana kehity.